Joo, eli mä oon tosiaan tätä nyt tässä 3 viikkoako, oisinko tätä tehnyt nyt niin kuin viime videosta, tai jotain sitä luokkaa kumminkin, niin mä tein tälle remmiahtimelle tämän kiinnityksen tänne, vähän tommonen patentti, tein tuolla jatkoholkea tommosen, että sen sai oikeaan kohtaan ja mä käytin tätä vanhaa levyä hyväksi, mikä tuossa näkyykin Näkyisikö näin vähän paremmin? Mutta juu, noin se siihen tuli ton ilmastoinnin kompressorin tilalle. Kyllä se ihan hyvin sinne passas loppujen lopuksi. Mutta juu, että niin kuin tämä tähän kohtaan sopii, niin mun piti siirtää tuo syyläri aivan tänne toiseen reunaan. Tässä nyt näkyy. Elikkä se oli ennen oliko se niinku tuossa, olisiko ollut jossain tuolla. Niin mun piti siirtää sitä tuon verran tosta sivumpaa. Eli olisikohan tossa joku 3 senttiä tai jotain, piti siirtää ulomas sitä 3-4 senttiä ja No, siitähän tulee sitten tietenkin ongelmia tosta, kun mä en voi siirtää sitä tänne ulospäin, mutta jos mä tähän kumminkin sen korisarjan laitan sen rallikorisarjan, niin sillä ei ole mitään väliä, ei pitäisi olla. Sä nyt saa nyt nähdä sitten. Ja tän etupuolelle tulee sitten tietenkin tuo välijäähy vielä. Mutta tämähän on se Biltman pieni, eli tää on 2,25 tuuma. Ja mulla tulee nyt tahtoputket. Mä teen tähän ihan pakoputkesta mä teen ihan vaan sen takia, että se on niin paljon halvempi. Elikkä mä ehkä vaihan tähän tän välijäähyn sitten. Onko jotain suosituksia minkälaisia? Tai minkälaista tähän kannattaisi pistää? Eli tässä on niinku maksimikorkeus semmonen, olikohan se 18 tai 20 senttiä. Ja leveys oli maksimissaan sai olla niinku 75 senttiä muistaakseni. Että mä saan tähän sitten ne ahtoputket laittua tästä välistä vielä menemään. Tuo väli oli joku metrin luokkaa. Vähän päälle taisi olla. Jotain metriä se oli. Mutta juu. Pitää katsoa, jos siihen jonkun eri laittaisi, kun tää on kumminkin aika vanha jo tuo noin. Ja ehkä vähän turhan pieni, kun sitten on lähökkin vaan sen 2,25 tuumaa. Joo, ja sitten totta kai kun tämän syylärin siirti, niin sitten piti nämä letkut tänne laittaa uudet. No, mä ostin ekana tämmöstä Biltman, tämmöstä toitettavaa letkua. Mutta tässä on se ongelma, että tämähän on tosi jäykkä ja tää palautuu heti. Eikä tää ei pysy tässä muodossa ollenkaan, minkä tän taittaa. Ja jos ton vääntää pakottaa siihen muotoon, niin se menee lyttyyn. Eikä tämmöisellä ei tehnyt mitään, mutta siellä oli tämmöstä sopivaa. Tämä on oli jostain Volvosta. Tuommoista jäätysletkua, niin mä ostin 2 tämmöstä, niin ne menee justiin hyvin tälle syylärille sitten. Oliko jotain 13 € kappale, niin ei ollut paha hintainen ollenkaan. Ja tässä on semmonen juttu, että nyt kun on tämä remmiahin tässä kohtaa, niin se on erittäin lähellä pakosarjaa. Eikä muhan pitää tänne sovittaa tämä Supersprinti pakosarja. No, mutta tässä on tämmönen ongelma, että se menee hirveän kaukana täältä. Se tekee tommosen aika ison lenkin. Kun se alkuperäinen menee jossain tämän kohdalla. Tässä. Niin tämä tekee näin hirveän lenkin täältä. Tämä menee tosi läheltä sitä, missä syyläri on alun perin, niin niitä flektejä takana. Elikkä
ei puhettakaan, että mä saan tästä välistä vedettyä vielä sitten jotain putkea. Kun munhan pitää saada sen tavallaan eestä vedettyä sitten. Tässä on tämä imupuoli on tässä. Ja tämä on pakopuoli. Tämä. Eli mun pitää vetää niinku tuosta imupuolelta jonnekin tänne putki, että saadaan tuo kaasuläppä, mikä täällä näkyykin. Täällä roikkuu hienosti. Niin sen pitää saada tähän näin. Eli mä nyt ajattelin tähänkin laittaa niin, että tässä on 2 vaihtoehtoa. Eli mä laitan joko ton kaasuläpän remjahtimen etupuolelle tai takapuolelle. Jos mä pistän sen remjahtimen takapuolelle sen kaasuläpä, eli niin tuohon vakiopaikalle. Sitten on se ongelma, että aina kun mulla on remjahin päällä, tässähän on se magneettikytki. Tämä, se on tosi näppärä. Tai aina kun mä lukitten ton tuolla magneettikytkimellä, niin se tuottaa täydet tehot aina. Tuo remmiahi. Eli se lämpiääkin törkeästi sitten, kun se on tässä vakiopaikalla se kaasuläppä. Mutta sitten kun mä siirrän sen kaasuläpän täältä remmiahtimen etupuolelle, niin silloin mulla on tavallaan kaasun mukaan menee sitten teho. Eli kulutus on maltillisempi. Ja se on muutenkin se käyttäytyminen huomattavasti parempaa. Siis mullahan oli tosi ärhäkkä se mun toinen punto. Silloin kun silloin oli justiin tuo remmiahtimen takapuolella tuo kaasuläppä. Eli periaatteessa kun mä löin kaasua, siinä oli heti täydet tehot käytössä periaatteessa. Mutta sen takia se kuluttikin hirveästi. Mutta tämä nyt ei kuluttaisi niin paljon, kun mä saisin kumminkin sen tavallaan pois päältä sen remmiahtimen, kun tässä on tää magneettikytki. Niin saisin periaatteessa fiksattua sitä osittain se ongelma. Mutta joo, lähdetään liikkeelle sillä, että mä otan ton remmiahtimen etupuolelle ton kaasuläpän. Jos mä saan toimia sen niin hyvin, niin mä annan olla niin. Tässä mä oon tehnytkin näitä ahtoputkia. Eli tämä menee välijäähylle tämä. Ja tämä toinen menee kans välijäähylle. Tää on niinku se pakopuoli tämä. Tähän mä en oo kyllä yhtään tyytyväinen. Piti tehdä niin radikaali mutka ja tuo sisäkulma on tosi huono ja tuo sisämutka tosta. No, mutta kaikki aina voi onnistua kumminkaan. Ja sitten mä oon tehnyt sen, missäs mulla täällä onkaan se. Mulla on se toinenkin jossakin, tämä on niinku se pako ja mulla on se imukin jossain tässä, mutta joo, mä hukkasin sen jonnekin jo. Joo, se näette sen kyllä myöhemmin. Niin täällä on uusi hihnakin. Pituutta tuli tuo 1965. Tuon pitäisi sopia. Saa nähdä. Sittenhän toi tarvitsee se bypass-venttiilin tälle remmiahtimelle, että saa kulutusta alemmas. No, mä tällä kertaa, mulla oli täällä ennen, mitä mä nytkin voisin käyttää, oli tuo Minin bypassi, Mini Cooperi, tämmönen. Mutta tämä on niin mitättömän kokoinen. Eli tämä nyt ei millään enää riitä mun käyttöön. Eli tuohan se on aika paljon tehoa justiin. Tavallaan vapaariteholla, kun mulla ei remmiahan ollut käytössä. Mutta nyt mä hommasin vähän järeemmän. Eli tää on tämmösen niinku pakoputkeen tarkoitettu. Tämmönen venttiili. Et saa tosiaan saa kunnon mörinät autoa. Eli saa vaikka ohjattua vaimentimet pakoputkesta. Eli tämmönen laitos. Ja tämä oli 63 millin tämä oli. Joo, eli tämä on justiin 2,5 tuumainen. Eli mä tämän pistän bypass-venttiiliksi.
Vaikka tuo ei ole siihen tarkoitettu, mutta tää oli yllättävän niin kuin laadukkaan oloinen. Eikä tää maksanut kuin muutaman kympin vaan. Ja tässä on kytkiä sille. Tää on niinku ihan sähköinen. Näitä olisi saanut alipainella kanssa toimivia, mutta mä haluan saada ihan sähköisen, niin se on ainakin varma toiminen sitten. Ja mitä mä katsoin arvosteluja, niin tää on toiminut erittäin hyvin ainakin ihmisille. Se jos tuo nyt pakoputkessa toimii, niin ajattelin sitä äsken käytössä toimivan. Ja tää on tosi jäykkä tämä läppä tässä. Erittäin jäykkä, että saa painaa oikein kunnolla. Ja tuo on niinku saman tien on-off, kun tästä vaan 12 volttia pistää, niin se on saman tien on-off. Tosi kätevä laitos. Niin sitä putkesta vielä, eli mun piti tuo laittaa tuo Supersprintti-pakosarja, mutta se ei onnistunut, koska tai tilan puute siis. Niin mä laitan tämän vakiopakeauspakosarjan tähän näin. Mutta tämähän oli aivan onneton. Elikkä siis nämä aukot täällä. Tässä oli hitsisauma sisäpuolella. Mä en ymmärrä mikä ihme idea siinä oli. Laittaa hitsisauma sisäpuolelle. Elikkä tästä oli tämä aukko. Tää oli niinku sentin ummessa. Kun vertaan nyt tähän nykytilanteeseen. Elikkä nämä reijät täällä oli tosi pienet. Tämä totta kai remelöin sitten. Tai jyrsiin, mitä nyt ajatteleekaan. Niin otin tosiaan ylimääräiset pois. Nythän tää virtaa heti huomattavasti paremmin. Ja täältä kanssa. Tää oli siis tosi pienet nämä aukot tässä. Mä en ymmärrä, että mistä ne tommosen idea oli saanut, että hitsisaima sisäpuolelle. No kai se kestää paremmin. Täällä oli muuten yksi halkeamakin jossakin. Tuolla oli halkeama. Hienoa hitsisaumaa. Joo, mä tosiaan sen fiksasin sieltä. Ja tämä on taas vielä niinku työ alla tämä vaiheessa. Elikkä tässä oli semmonen ongelma, että kun tässä on tämä liitoskohta, niin tämä putki jatkoi tänne niin pitkälle, että se blokkasi puolet tämän virtauksesta. Niin mulla oli pakko katkaista tämä tästä kohtaa poikki ja korjata se ongelma tästä kohtaa. Siis mä en voi käsittää, että kuka ihme tämänkin olit niinku tehnyt. Tai että mikä niinku idea tossa on, kun siis tämä putki tosiaan jatkuu niinku jotenkin niinku tänne näin. Ja sillä on jo niinku tosi vähäistä virtauspintaa enää tällä puolella. Siis erittäin huono. Ja tässäkin näkyy kohta tätä ongelmaa, tätä hitsisaumaa. Siis tämä kohta vielä se on paha, mikä tässä näkyy. Siis se oli huomattavasti pahempi vielä. Niin jostakin kohdista, että tässä oli niinku pahimmillaan 1,5 senttiä niinku hitsisaumaa. Se oli niin korkea hitsisauma, 1,5 senttiä. Siis miten kuka semmoista hitsaa 1,5 senttiä? Se oli niinku aivan liian pienellä teholla hitsattu mun mielestä ainakin. Niin tässä oliko se 55 millin putki, niin mä jatkoin tänne sitten 2,5 tuumaisella, 6,3 millisellä sitten. Mä toin tuohon uuden joustopalankin sitten ja pitää tehdä tämäkin loppuun vielä. Tälläkin puolelta on. Mä pikkasen aloitin tekemään. Tässäkin on aika pahat nuo hitsisaumat. Tämä nuokin tuosta otan niinku lähestulkoon kaikki sitten pois. No nyt ois pakoputki sillä kiinni. Vähän lohkoakin tästä pussasin samaan syssyyn. Eikä mä tein tuon välipalan tohon äsken valmiiksi. Ruuvasin on kiinni tuon. Eli tuosta putkesta nyt puuttuu sitten se loppupilli. Mulla on taas tämmönen patentti vaan tehtynä. Tein silloin viime syksyä nopeasti tää 2,5 tuuman putken tähän. Osittain oli jämäpalojakin niin kuin tostakin näkee, että ei ollut uutta putkea. Mutta
Ihan hyvä tuli. Ja mä pistin tänne taaksekin tämmösen kohtuu ison vaimentimen. Ja niin ison kuin tänne sain sovitettua. Joo, sitten voidaankin jatkaa tän remmiahtimen parissa. Eikö tämä nyt ois käytännössä paikoillaan tässä. Lähdetään nyt tällä liikkeelle ja tähän pitäisi jakopää tehdä. Tää kattoa. Mä hommasin tohon jo suurimman osan tarvittavista osista, mutta katsotaan mitä kaikkea siihen tarvitsee. Siellä on se variaattorikin ja sun muuta hauskuutta, niin ei oo ihan simppeli välttämättä, mutta sehän selviää. Mutta juu, jatketaan tästä.